Pelaaminen on mukavaa ajanvietettä silloin, kun sinä itse päätät, kuinka paljon ja milloin pelaat. Joskus pelien tuoma jännitys voi saada yliotteen, ja pelaamisen saattaa kulua liikaa aikaa tai rahaa. Omaa pelaamista on hyvä arvioida säännöllisesti. Liikkeelle voi lähteä vaikka siitä, että tekee pelitestin. Sen avulla voi testata muutamassa minuutissa, millainen pelaaja olet. Testi pyrkii tunnistamaan riskipelaamisen varhaiset merkit. Peliongelma ei usein näy päälle päin, ja kenellä tahansa meistä voi olla haasteita pelaamisen kanssa. Jos oma tai läheisen pelaaminen mietityttää, apua on tarjolla. Voit käydä tutustumassa pelitestiin osoitteessa pelaamaltila.fi.